Päivää. Tässä on nyt semmonen homma, että toi hammas menee nyt vittu semmoseen kuosiin, että se on otettava pois. Koska kello on nyt sen verran paljon ja hammas on niin löysä, niin näkyy. Eihän se saatana näy. Näillähän se lähtee. Aika varmasti. Ehkä. Aika varmasti ehkä. Vittu. Tää on jotain vitun karvaakin näissä saatana. Vittu kun on toi hammashuolto, niin saatana paskaa nykyään kanssa. Eihän niin kauhean hyvältäkään tunnu. Ai saatana. Mikä vittu mä laitan kuvaa. Vittu ja vittu. Tän leikkiä vittu lapsena enemmän hammaslääkärileikkejä vittu eikä hieroa niitä naapuriplikkojen pilluja. Vittu. Siinä se nyt on. Ja se perkele muuten lirtus. Ja se lähti. Oi vittu. Pitäisikö sitä lähtee hammaslääkäriin? Ei juman kautta. Peskeä hampaat. Näin suosittelen. Joo. Ensi jaksossa taidalle amputora ehkä jalkani tai en tiedä. Katsotaan. Hei.